tekivät sen charmikkaasti ja jos kansaan menevät, niin minua harmittaisin hirveästi jopa henkilökohtaisesti ja Vatserin edustajana ja toimihenkilönä tämä, että nämä kaverit just tällä tai tekivät myöskin tätä. Sitten rahansa, tosi Skandia hankki sitten vallan Valavelinasta ja muista tuon Wonderbond, se on taas toinen juttu. Mä harmittaisin tietysti, mutta se näin jälkeenpäin ajatellen, niin se oli järjettömän hyvä, että Skandia tuli ja uusini virtauksine, jotka se mitään meillä oli pakko silloin pysyä kilpailussa mukana ja tehdä kaikkea me pysyäksemme mukana. Ja joku sama aika oli myöskin Olavi Virran loistakausi levytukussa, jolloin se niin kaikki tietää, että kun muut firmat yritti vähän sitä ja tätä, niin Virta otti kaksi varmaa A-kappaletta ja pani ne yhteen singleen ja myi enemmän kuin kukaan. Joka nyt harmitti kaikkia firmaa, mutta sitä vaan Virta teki ja hyvin teki. Tuosta vielä, tuolla meillä mä usein ajattelin, että historia ei tunnu jossain, että mitä olisi tapahtunut, jos 50-luvun lopulla, jolloin kerran Virran luonnossa oli Saarikko ja muuta. Niin Saarikko sanoi, hei, miksi sä tuu levytä? Sillähän mä levytyksestä aloitin levytykkuun ennen sotia. No mä ajattelin, jaa, että kun en minä et oikeastaan, että mä en juuri saa kaveri, joka juoksee firmasta firmaan, mutta jaa, sanoi Saarikko, että hän ei tiedä, mitä sä saat, se ei tiedä, että mä olen hän ei halua kuulla, mikä se on, mutta hän maksaa tuplasti royaltin. Ja kun mä tulen levytukun ovesta sisään, niin hän niin puristetaan kättä, niin hän siinä on vanhan miljoonan markan sekki. Tervetuloa. Mä tein mä kumminkaan tuon. Jos mä olisin silloin mennyt sinne, jolloin mä en ole vielä keksinyt silloin Eno Gröniä, enkä Pienimäkä, eikä Pellistä, puhumattakaan näistä Taista Tammista ja muista kaikista, meidän rantaväkeä, Eini Orajalle asti. Niin jos mä olisin siellä, niin mä olisin tosiaan keksinyt vastaavia tyyppiä. Mä aloittaa levytukun, olisi vieläkin levytukun. Mutta tätä ei voi todistaa. Ei, se on tietysti se on. Niin. Mutta nyt kun ajattelin, että minun tilanne tässä ei muuta, jos mitään moittimista, oma on vikani. Tämä tuli Fatsilin palveluksi, mutta jos mä en tiedä, mikä tilanne nyt on. Ja mun nimenomaan, sä oot lähtenyt firmasta pois Grant, jonka mä syyppitäisin, olen lähtenyt firmasta, tai Panto ulos. Ja Oskar nyt on Savosta ulos, joka on ehkä mun sydäntä kaikkein niitä lähintä eri syystä. Niin, jos mä tein, mikä tilanne nyt on, niin olisi ikinä Fatsasipalluksen tullut. Ei koskaan. Ikinä. Sitä mä en katsonut perkeleistä. Mä olisin ollut freelancer vaan. Tehnyt töitä vaan kelle hyvänsä. Se on tietysti. Mutta ei ihminen tiedä kuinka. Niin. Eikä mä katsoin, että se voi silloin, kun kyllä tarvittiin, niin ei voi kuvitella, että tämmöistä tilannetta tulee. Se on jälkeenpäin. Että ihmisiä voidaan kohdella kuinka vaan. En minä käsitystä. En minä voi kohdella ketään. Pahinta rantajatkaa mä en voi kohdella huonosti. Se on, että tämä on tietysti muuttunut tämä bisnes pikkusen tässä viime aikoina. Ja maailma myöskin. Maailma myöskin, että tässä teknokraatit niin kuin määrää. Tämä ei ole niin hauskaa tämä ala enää kuin se ei, oli ennen. Ennen tehtiin tietty raha, tuli siinä sivussa, mutta se tehtiin asiaharrastuksesta hyvin paljon. Kyllä, mutta nykyään lähdetään rahasta. Sitä lähtee sekä työntekijät että myöskin kapitalistit. Joo, ja jos puhutaan tänne tätä, niin mä tiedän, että sä et koskaan oikein ollut kiinnostunut tästä teknisestä puolesta sen enempää tässä levyn tekemiseen, jotka on vieläkään. Ja nyt se on semmoinen Molokin kitä, että sinnehän menee rahaa niin perkeleesti. Hirvittävät rahat. Ja varsinkin jos ei valmistella asioita ennen kuin tulee studioon, niin tulee hirvittävän kalliiksi. Joo. Siis sitä mieltä tavallaan, että tuo työmoraali ennen oli ihan erilaista kuin mitä se on tänään. Kyllä se oli. Silloin ainakin myös Savoissa niin kello oli jämtti, niin silloin alettiin, mutta nykyään voi olla, että kamerimestari se tulee itse puoltelta ja myöhemmin. Minusta on sikamaista ja työnantajan rahoilla pelaamista, jota mä en hyväksy ollenkaan. Tosi silloin Savoissa, kun mä silloin olin melkein vuorokaus aina, tai siis aina päivä kerrallaan, 8 tuntia usein meni millaisen yhteyksen henkilöisen. Muutama, joku kaveri tuli vähän myöhään, niin mä en koskaan toteuttanut sitä, että on palkasta pois, mutta minä sanoin, että viittisi olla, että kun täällä odotetaan sua ja mitä ei voida tehdä, jos joku rumpali tai kitaristi puhuttiin, ei voida mitään varsinaisesti tehdä. Että älä viitti, että täällä on sun kaverit ja kärsi siitä. Että kyllä siellä kuri pysyy noin pitämättä. Niin kuin sota-aikanakin jostain syystä, mulla oli, on sinulle kertonutkin jo ensimmäisen patterin päällikkö, Olli Saijomaa, joka on Arja Saijomaa setä. Se oli silloin kieno arkkitehti ja vanha poika, meni myöhemmin naimisiin ja sai 5 lasta. Niin se piti rauhata sitä kurjata ihan kärsissä. En minä koskaan pitää mitään kurjaa. Mutta kurja pysyy. Ensin pelattiin toisiltakin korsissa, pelattiin pokeria ja ihan tuliko maata selvä. Kaikki oli paikallaan ja aina ensimmäisenä valmis ja ei koskaan ammuttu vikaa. Mun patteri. Kurja pysyy pitämättä ja semmonen kurja on paras, mikä pysyy pitämättä. Sitä tarvitsee pitää. No sama sä oot niinku näissä omissa levytyksissä niinku noudattanut tätä samaa. Kyllä mä nähdäkseni ja tietysti enkä mä usko, että vaikka minä
juuri vaadin jämptiä hommaa ja piti osata soittaa priimolista ja muuta, mutta en mä osta ne savojaiset viikot ja muut. En mä osta kukaan osta niistä mua pahalla. Ne voitiin sanoa, että toisinaan se oli vähän otsarypyssyvä liikaa, mutta en mä osta ne jälkeenpäin pahalla muista. Minä vaadin jämpti meiningin ja sekä työnantajan kohtaan että myöskin muusikoita kohtaan. Ei kumpakaan saa sortaa eikä näin. Sen sijaan tänne, että jaha, katsotaan, otetaan vielä ottaa, että meidän pari vuotta yrittää, saadaan poltoita lisää. Se on vähän hirvittävä. Minun moraalin mukaan. Joo, kyllä, kyllä. Yleensä minä tästä, kun puhutaan niin. Minun persoonallisuudesta ja muusta niin, ja tyypistä, niin se, että minusta on puhuttu todellisesti vähän hyvää, mutta hyvin paljon pahaa, niin johtuu siitä, että minä olen tämä tyyppi, mikä minä olen. Että minä katson olemme suht rehellinen tyyppi ja jämtti ja omatoiminnon mukaan toimin. Ja mitään tämmöistä turhaa sössätystä ja väärintekoa, en minä voi sitä hyväksyä. Ja ne, jotka ei kannata olla samaa mieltä, ainakin hengessä minun kanssa, ne tietysti tykkää sitä iltoa jo suuri paska. Mua tosiaan yhtään liikuta, kaikki saa tällä minusta ihan mitä haluaa. Jos mä suht hyvällä omalla tavalla on toiminut, niin kun mä oon toiminut, niin okei. Okay. Se on tietysti. Itsellään sitä on tilivelvollinen. Nimenomaan. Ainoa, mikä jos puhutaan moraalista omasta tunnosta, niin ainoa, mikä mua ei yhtään, minä voi ottaa sulta varastaa 50 penniä enkä savuketta, mutta jos mä valtiota pystyn iskemään silmään verotuksen, niin teen sen heti ja oman totiin soimaan yhtä. No, eikö sinä valtiohan ole jokainen kanssa tavallaan, että silloin se... Kyllä, pitää vaikka, mutta jos mä pystyn valtio iskemään silmään verotuksessa ja maksaa vähemmän veroa, niin mä oon tyytyväinen, mutta ihan kyllä en ole näin parikymmentä vaatteet pysty, joka vaan harmittaa heitä. Oman totiin yhtään soimaan, ei yhtään. No odotas mä pian pikkusen aikaa. Mites tuossa vielä, kun sä oot ollut siis tämmöisenä niin kuin epävirallisena levytyspäällikkönä, jos näin voi sanoa, että levytuotannonjohtajana, että vaikka sä etkö niin virallista aina ollut, niin miten sä, onko sulla ollut vapaat kädet toteuttaa itseäsi yleensä näinä vuosina, jos katsotaan? On kyllä silloin puhuttu niin sanotusta kaupallisesta rallista, mutta sitä mä olisin, mitä mä olisin halunnut tehdä, niin sitä mä en tietysti en ole voinut tehdä, koska mä tiedän, että se ei ole taloudellisesti kannattavaa. Että esimerkiksi semmoista mahdollisuutta, mitä esimerkiksi nykyään on esimerkiksi Heikki Sarmanolla ja niin edespäin, joka on lahjakas kaveri, laittaa se ennolleen ja joka saa siihen yleisen lehdistön ja kaiken propagandan tuen ja muuta, niin hän voi tehdä sitä ja se muuttuu myöskin sitten rahaksi myöskin firmalle, niin tämmöistä mahdollisuutta mulla ei ole koskaan ollut. Periaatteessa olisi ollut, mutta minä tykkään, että minä voin hassata työnantajien rahoja jonkun semmoisen, mikä minä voin hyvällä omalla ehdottaa, vannan rahaa. No, sä olet kuitenkin aika vähän tehnyt tässä tämmöistä muuta musiikkia. Siis, oletko sinä tehnyt muutaman marssia, esimerkiksi Ohi on, siis sehän on marssissa ja tämmöisiä. Tai esimerkiksi mieskoulun lauluja, niin sehän aika vähän niitä teit, että tuossa meni pitkä päätä, niin kuin se... Jaa, kyllä mä oon tommosia kaikki sevelliskilpaa ottanut osaa sekä mieskoulu että naiskoulu että muihin ottanut osaa ja jonkun pikku palkinnosta on saanutkin ja se voi se kyllä kiinnostaa. Voidaan se kiinnostaa kaikki musiikkia on laissa hyvä. Pyritään niinkin seuraamaan sitä? Kyllä joo. No mitä sanot, jos puhutaan nyt yleensä puhutaan Suomesta musiikista ja puhutaan nimenomaan tästä tanssimusiikista ja iskemusiikista, niin mitä sanot tästä tilanteesta ja kehityksestä Suomessa? Siis tällä hetkellä vai tulevaisuus? Sinä aikana, kun sä et ollut mukana nyt, siis vedetään 30-luvulta asti. No mä sanoisin, Suomehan siis niin sanottu jatsi, ja siihen tuli Saksan kautta amerikkalaiset onestepit ja saksalaiset intervjuot ja muut, joita ne ensimmäiset jatsoustelijat soitti rumpali, jolloin eturivissä, niin että siellä rumpu oli puolitoista metriä korkeana edespäin. Ja sittenhän tuli varsinainen tämä rytmi, tuli se Andania mukana yhtiä 1928, se Amerikan sen bändin kanssa. No sittenhän silloinhan se oli, ja Dallape oli sitten tietysti oma jossa oli, mutta silloinhan se oli hyvin vaihtelevaa, ja mitään enemmän semmoista tango kautta kontra kitaramusiikki, mikä myös kustuvan alussa, semmoista ei ollut. Sittenhän tuli Dallape, ja sitten tuli rytmipojat, joka oli enemmän anglosaksisesti suunnattu, ja jos oli kolme brassia ja kolme saksia ja komppi. Niin ne oli kaikki sitten sota-aikana, se oli vähän, oli saksalainen musiikki, radio syötti sitä kovasti ja tosi rintamalla Bolognan puolella otti Karjalan katkiussaan.
joka mä todettiin nyt tämä Jan Frenkelin kanssa, joka Pentti Keppelin haastattelin vuosilla Vaapissa, niin todettiin juu, ja jonka Frenkelin haastateltiin Tallinnan TV:ssä viime viikolla. Minä katsoin siellä, mulla oli Tallinnan ääni myöskin, ja se mainitsi siinä, haastattelut oli venäksi, se mainitsi minun nimeni, että Toivo Kärki, kun tavattiin Moskovassa, niin todettiin, että Karlan katkossa aloitti, että mulla oli riittää molemmin puolin. Mainitsi minun nimeni siinä, oli aika kiva katsoa Tallinnan kvaruus. Se tulee tänne nyt paremmin ympäristö, mä vien sen mökille yhdessä vuorokaa. Jan Frenkel, oikein fiksu talo. Niin silloin oli, mutta sodan jälkeen, niin silloin se oli enemmän noin laidasta laitaan tämä musiikki. No. Mä muistan minun elämäni suurimpia shokkeja, muun muassa se, että kerran Kotkassa joskus leitun lopussa, niin tapaan hän soittaa tämmöisen Evan Evergreenin sikeen, mä tommoin tietysti vähän standardisti ja vähän noin. Ja se oli helvetin hyvä flyykillä se työväentalo, niin minä hämmästyin, niin ensimmäisen kerran minun elämässäni tämmöisessä tilanteessa, niin kansa rupesi kohtaan aplodeeraamaan. Kauhean shokki. Jostain syystä, mistä johtuu, niin yksi mies soitteli siellä vähän noin puoli jatsevan Evgenia, niin kansa rupesi taputtaa, joka oli ennen kuulemat. Se olikin ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun ollaan taputettu siinä mielessä. No sitten se musiikki, sitten tuli kansainvälinen musiikki, tuli nämä kansainväliset levyyhtiöt, Lekka tuli, Capitol tuli sitten sodan jälkeen, ja LP ja EP-levyt. Niin sitten sen Saksan, siis suurin osa kaikista vaikuttajat tuli Saksan kautta ennen sotia, mutta sitten se oli nimenomaan Amerikkaan suunnattu. Sodan jälkeen sieltä tuli plus sitten, mitä Englanti tuli sitten näin päin. Että silloin tuli kaikki nämä erilaiset virtaukset. Bebop tuli se heti sodan jälkeen, hyökkäsi, sehän sota-aikana keskittiin Amerikassa. Viimein sitten tuli kaikki nämä muut ilmiöt, tuli rock'n'rollit ja soulit ja kaikki muut. Ja nämä on sitten tavallaan kamppailu Suomen kanssa suosiosta nämä eri muotisuunnat, eri nämä tyylisuunnat. Ja myöskin nämä keksityt nimet, niin kuin rock'n'rolli, niin kuin sitten tiedät, on. Ja se ole sitten mitään muuta kuin vanhaa Dixia ja vanhaa bluespohjaista hommaa itse asiassa. Ja, mutta sitten on tietysti Suomen kanssa se perusmako, nämä haikeat jutut, niin kyllä ne on pitänyt pintansa siinä ohessa, ensin silloin kun tuli tämä kitarahomma alussa ja Beatles, joka on mun näkökseni aivan, siis kevyen musiikin historiassa mainitaan miljoonan vuoden perästä, ne oli olennaisesti niin uutta sekä tyylisesti että tämä nuorison vastalause vanhemmille suvatsemattomille ihmisille, mutta myöskin musiikillisesti niin Beatles kyllä on tehnyt monta helvetin hyvää juttua, ei sitä voi kukaan kiistää. Sitten tuli tämä, 60-luvulla tuli tämä kitaramusiikki, jolloin, niin kuin sä tiedät, niin silloinhan just Taisto Tammen Tango Merellä oli Suomen listalla kai puolisen vuotta, niin silloin oli tangon kannattajat, oli toinen ryhmä ja toinen oli kitaramusiikin kannattajat, jotka vihasi toisiaan, ne melkein tappeli tuolla Jumalalta. No, se oli sitä aikaa ja silloin se oli tangon kultaisin kausi, oli se, kutsuttu alkupuoli. Mutta sitten on tullut taas kaikki ulkolaiset ilmiöt ja kotimaiset sitten, mitä täällä on sitten tehty. Ne on tässä rinnakkain ja kyllä ne on tänne kaikki mahtunut tuota. Tästä tuli mieleen kerron tästä Vaapista, kun mä olin siellä Melodian studiolla yhden iltapäivän ennen joulua ja kuuntelin sitä musiikkia, mitä voisi täällä ehkä levyttää ja niin edespäin. Mä valikoin tietysti sen mukaan, mitä mä luulen, että Suomen kanssa haluaa. Niistä soitti niitä omaa pomppiossa. Ja tuollaista hyvin progressiivista friatsia ja mitä hyvät niillä on. Helvetin hyvät bändit, jotka on enemmän jenkkiä kuin jenkit itse onkaan. Sä oot, eikö tämäkään? Niin mä selitin, että kuulkaas, että Suomi on nyt, johtuen näistä Amerikasta diskoluista ja muista Saturday Night Fever ja Grisistä, se on niin täynnä sitä, tätä hommaa, mitä te olette edustaneet, että se pursua yhtä laitoa, ei tänne mahdu idästä enää tätä tavaraa, sinne lännestä tulee niin hirvittävästi. Ne ei tahtoa ymmärtää, mutta sitten kun mä kolme kertaa selitin, kun näistä ymmärsit, ei sitä mahdu. Se ei mahdu, Amerikalla on niin ylivoimana siinä. Mutta mä kyllä väittäisin, että ne nuoret lahjakkaat vännit, mitä siellä Neuvostoliitossa onnikulla, niin ne kyllä tulee hakkaa kyllä kohta lännään veikat. Ne on teknisesti helvetin hyviä ja musiikillisesti paljon enemmän koulutettuja kuin mitä täällä vastaavat. Että ne tulee, sieltä tulee kyllä David Tuhmanov ja muiden lisäksi, tulee vielä muitakin ihan varmasti. Mä olen ihan vakuuttu siitä, jota myydään myöskin lännessä. Tämä varmasti ei ollut vastaus sinun kysymyksiin, mutta oli pahalle. Luulet, että Suomessa musiikki olisi voinut kehittää toisella lailla. Nyt on ilman muuta selvä se, että sotahan katkaisi tämän kehityksen aika pitkälle. Siis suomalainen musiikkihan kuitenkin poikkeaa ruotsalaisesta aika lailla. Ihan ratkaisuvasti. Joo. Ja luulet, että onko se sinun mielestäsi, johtuuko se tämmöisestä perintötekijöistä ja näistä vai mistä se johtuu? Kyllä se todellisesti johtuu myöskin osittain siitä ja Venäjän yleensä slaavien vaikutuksesta tänne sekä veren sekoittamisen takia, että muutakin tämä läheisyys. Suomi on se musiikillisesti on ihan toinen maa kuin Ruotsi.
Silloin puhutaan kansainvälisestä virtauksesta, silloin siinä pitää eroa. Mutta puhutaan ruotsalaisesta perusmusiikista, niin suomalaisen perusmusiikin kyllä suomalaisesti täysin tuttu. Ja mikä taas ero on molemmista näistä on tanskalaisten omusiikki. Sitä ei ymmärrä piru. Siellä on semmoiset niin kummalliset kappaleet jatkuvasti tanskan listalla ollut aina, että niin kukaan järkevä ei ymmärrä, kuinka siellä yleensä voi olla. Minä alkaa sitä yhtä. Niillä on kyllä ihan kummallinen. Tai se tiettävä. Kyllä. Ja siellä on niin saatana kummallisia kappaleita, että no, kukaan on järkevä. Muutenkin tanskalainen, kaikki niiden kulttuuri on hyvin omalaisessa. Joo, ehkä osa juttu siitä, että joo, se on oikeastaan siis saksalaisten alaheimo tavallaan. Joo, joo. Lähemmänä Germania sitten kuin Skandinaavia. No, oletko sitä mieltä, että suomalainen musiikki olisi voinut kehittyä eri lailla kuin mitä se on kehittynyt? Mä puhun edelleen vielä tästä kevyestä musiikista. Jaa, jos olosuhteet olisi ollut erilaiset ja kansanmaa kuin erilainen ja erilaisia vaikuttajayksilöitä ja muuta olisi ollut, niin ehkä se olisi voinut kehittää, mutta en mä osta, se olisi voinut kehittää kyllä mihinkään, paljon se ihme vaan mihinkä sä oot kehittää. Hyvin, hyvin vaikea sanoa. Tiedät, silloin puhutaan sanomajutuista ja politiikasta, mutta silloin se muuttaa koko asian. Silloin puhutaan aivan eri asioista. Muistaan puhutaan sitä musiikista ja nimenomaan viihteestä ihmisiä rauhoittavana ja ilahtavana ilmiönä, niin silloin se on kyllä näin. No, sä oot sitä mieltä, mikä on tullut esille tässä, että, just, että täytyy tehdä selvä ero siis, että on olemassa sellaista viihdettä, joka on tavallaan niin sitä turuttavaa, sellaista pakoa arjesta tarjoavaa. No kuule, mä tiedän tämän kysymyksen. Minä en käsitä sillä tavalla, että se on pakoa arjesta. Mä en tiedä, tavallinen duunari on se hengisityön alalla tai ruumistyössä, niin ei se normaalisti, jos ei se ole poliittinen fanatti, niin ei se jaksa, kun se TV:tä rupeaa katsomaan, mutta ei se useinkaan jaksa perittää jonkin syntyihin syviin ja tommosiin. Ei se jaksa. Enkä minä katso, että sen pitäisi perehtyäkään. Ja tätä ollakaan. Ja sama se on myös neuvostoliitto. Minä tiedän, että se virallinen juttu, mikä siellä on ja mikä lyö leimansa, niin se on kyllä poistumassa koko ajan. Esimerkiksi elokuvista ja videomuista koko ajan. Niin ei siellä tavallaan se, ei se tykkää. Tämä on propagandaa ja eikä se sitä oikein pidä. Siis pakko syöttö ei hyväksy. Tässä mielessä niin on väärin väittää sellaista, että olisi voitu muuttaa suomalaisen musiikkimakua jollain lailla, että jos esimerkiksi sinä olisi ollut niin dominoivassa asemassa tässä 50-60-luvussa, niin jotkut väittävät, että suoraan, että sä et ollut niin semmoinen... Okei, mä en tiedä, että oli vaikuttava yksilö, ja johtuu siitä, että muut ei ollut tarpeeksi vaikuttavia. Niin. Ne, siis eivät ole niin aktiivisia muuta kuin minä, että muuta sitten mun synti tai ansio, minä en tiedä. Mutta mitä sä puhut tuosta vielä, että pakoa arjesta ja pakoa todellisuudesta, niin tuossa on kyllä sikäli perää, että tuommoista tietokoneella tehtyä musiikkia olla Abba, niin korkeamman arvostajan ammattitaitossa ja näin edespäin, niin ei se minua erikoisemmin puhuttele. Kyllä musiikissa täytyy olla jotakin musiikkiakin, eikä vaan muotiseikkoja ja jotakin kaavaa numero 11a vihreä. Ei se oikein. Ja just tämä Jeesu on aika bugi, tämä soja, tämä saksalainen, joka on tehnyt. Jossa on tosi 30-luvun sointuvalitteita ja muuta, joka on sinänsä positiivinen ilmiö. Niin se tekee rahan vuoksi tämmöistä, ja jos ei siinä ole jotain muuta inhimillisiä muuta tekijöitä, niin mä kyllä sitä oikein hyväksy kyllä. Enkä itse pidä siitä, jos ei siinä on vaan muotiasioita ja komppi ja stuffi juttuja, ja musiikki on sivuseikka. Kaikki on, ei se oikein ole. Silloin siis täytyy keksiä tälle joku toinen nimikin jo. Joo, siis toisin sanoen on väärin väittää, että sä olet ollut tekemässä pelkästään rahan vuoksi levyjä, siis vaikka toisaalta sä olet ollut tekemässä levyjä siis sillä... Että ne menisi kaupaksi. Ja iskemin sillä, että menisi kaupaksi. Mutta niin kuin äsken sanoin, niin minun sävystössä minä ei ole koskaan lähtenyt rahasta, vaan lähtenyt, että pitäisi saada hyvä ralli, joka tietysti myöskin menee kaupaksi, jos menee. Lähtökohta ei ollut koskaan rahaa, ja siinä just nämä uudet säveltäjät, se on musiikki ollut suunnattu, eli ei koskaan. Mutta herra, niin kysymys, että jos minä olisin ollut vaikuttajayksilö tässä, niin kuka se olisi ollut joku toinen, ja olisiko se ollut sitä hyvää tai parempaa suuntaa tai huonompaa suuntaa, piru sen tiedä. Et se on niin kuin väärin syyttää sua siitä. No kyllä, se voi syyttää ihan mistä hyvänsä, mutta en minä oman tuntelun mukaan, kun se kanssa keskustelu, niin en minä katsoa kovasti se syypää. Ja mä en ole tehnyt sitä koskaan, en minä omaa musiikkia vilpillisessä mielessä. Mä oon tehnyt sen tavallisena ihmisenä, mitä mä oon tehnyt, ja sillä syystä. No, kuitenkin tässä on se, että sä oot tehnyt sun musiikkia aina tavalliselle kansalle, ja
ja aikaisemmin nimenomaan voi sanoa, että aika pitkälle tämmöiselle maalaisväestölle, tolle, joka ei ole heittävästä urbaanista. Nyt kun tämä on muuttunut koko tämä yhteiskunnan rakenne, niin onko tämä muuttanut jollain lailla sun mielestä myöskin tätä musiikin kenttää, musiikin kuvaa? Kyllä tietysti, mutta mä sanoisin, että se Suomen kansan perusolomus, niin asuu se maalla tai Helsingissä tai Tampereella. En mä osta se, ei ihminen sitä miksikään muuttaa kaupunkiin. Se usein vaan turhautuu ja nykyään on tietysti mielessä takaisin maalle tennessi, jompaisessa hyvin nuorissakin. Että en mä osta toisinaan saa muuttanut mitään. Se tietysti, että kaupungin nuoret niin nopeammin omaksuu myös kaikki kansainväliset vaikuttajat ja muut kuin maaseutunuoret. Toisaalta taas, niin kun ajattelee nykymaailman menoa, televisioon, levysoittiminen ja kasettisoittiminen, niin esimerkiksi nuorisolaihialla tai Suomussalmalla tai Helsingissä, niin ei siinä mitään eroa. Ja Utsiolla, niin siellä soi ne samat iskemät, niin soi tuota diskohommat kuin täälläkin. Siis suomalaisten kotimaisten jänni- ja armi-iskemiä sijassa. Nuorisa ajattelee ihan samalla tavalla, että asuu se missä vaan. Nämä kaikki ne tekniset välineet ja muut on tehnyt, että ne on enemmän homogenisoitunut koko nuorisen räkkiin. Mutta ei mä ostaisi niiden perus, vaan miksi se on muuttu sitten? Tulee hyvä molliralli mistä hyvänsä, niin usein se menee Suomen kanssa kuin häkä. No, ja tämä molliralli oma, niin tämähän on ollut jo ennen sua olemassa. On ollut, voi parantua. Nimenomaan juu. Ja tämä slaavilainen vaikutus jo. Nämä mustalaiset romansit, kaikki nämä lähtien kasakkapartiosta ja valkoakasiat, niin tämä on hyvällä vaikuttaneet vanhat niin sanotut venäläiset valssit, joista kaikki ei kyllä venäläisiä ollakaan. Niitä on säveltänyt englantilaiset, ranskalaiset, ketkä muut, romanialaiset, muut, mutta ne on venäläisten valssien kategoriassa, niin koko tämä ja sitten se mustalaiset romanssi kategoria, se on vaikuttanut hyvin paljon tuota suomalaisten musiikkimaakua, mistä tässä voisi sieltä vaihtaa. Tässä voisi niin siteraa, että olette maku ennen mua syntynyt, myös jälkeen jää tuossa. Kyllä vähän melkein näin on. Että siihen ei pidä, en ole, niin kuin mä sanoin, tietoista, en ole pyrinyt vaikuttaa, kun mä en tiedä, mihinkään suuntaan sitä pitäisi vaikuttaa. Joo. En tiedä. Ja sä et ole pyrkinyt sitä vaikuttamaan sitä myöskään millään lailla, että siis sä oot niin kuin... Mä oon, esimerkiksi sävelystä, mä oon tehnyt sitä, mitä mä oon tehnyt. En sen enemmän analysoimatta, en ole tietysti pyrkinyt mihinkään sen enempää. Paitsi tietysti silloin, kun mä edustan firmaa ja olen joutunut tekemään ratkaisuja firmaa, niin mä en voi tehdä firman etujen vastaisesti, en voi tehdä mitään. Niin, koska silloin täytyy erota firman palautusta. No, kun puhuttu tuosta musiikin kehityksestä ja muusta tästä, niin nyt siinä on tullut sitä tämä tekniikka mukaan, siinä on tullut rahaa enemmän mukaan kuin ennen. Ennen tehtiin niin kuin enemmän taiteen vuoksi, ja nyt lasketaan ja kalkkioidaan ja mitä tai. Näin on. Ja sä koettiin ilmeisesti aika tämmöisen ahdistavana. No en mä tiedä, se mun ahdistelua tavallaan harmittaa ensinnäkin. LÖ-firman kannattavuus tästä sitä vähenee, koska studiossa tuhrataan liikaa aikaa ja alalla on liian paljon amatööriä, jotka ei tunne musiikkia tarpeeksi, tiedä mitä se on. Ja toisaalta minä, niin kuin mä väitän, että studiotekniikka muun muassa se menee kohta ihmisen kykyjen yläpuolelle. Tietysti jos on oikein kyvykäs kapellimestari, niin silloin se ei mene, mutta vähemmän kyvykkäät, niin niiden yrittäjät tekniikka vyöryy, joiden ei tiedä enää mitä ne tekee niillä saatavan kaikilla vehkeillä. Että pannaan purkkiin 27 miestä ja sitten ruvetaan sitä funtsaa, miten se otetaan ulos. Ja sieltä ei usein tule puoli, joka sitä asiasta pitää purkkiin pantu, kun niitä miksataan, että mä en katso, että onko siinä oikein mitään järkeä. Silloin kun amma tekee, joku, joka tosiaan tietokoneella melkein tekee tämä ja harkitsee tarkkaan ja jolla on aika rajoittava, silloin se käy, mutta prosentti, mikä ei tehtävänsä tasolla eikä monia tarvitse kuulla tarpeen, niin raha hassautuu ja silloin tämä tekniikka ei enää palvele tätä lopullista tulosta ollakaan niin kuin ennen yksilöisen tekniikkaa. Ajattelin Savon aikaa vielä, jolloin aluksi Savoissa tuli tämä teräslanka ennen tätä nauhaa. Niin silloin joku hopea häpäivä, jos kuulotte radiosta Erkki Ukkasen, niin siinä on ne 4 jousta, 2 puupuhallinta, komppi, tämä ja laulaa ja kaikki piti panna onnistua, että se voi jälkipäin korjata mitään. Ja se piti miksata etukäteen. Ja jos sä kuuntelet vieläkin, se kuuntelisi ihan perusta seuraan kerran, tulee radiosta, niin toteat, niin mitä siinä täytyisi muuttaa joksikin toiseksi? Ei mitään. Siellä on kaikki just niin kuin ne on, ainakin minun makuun. Että se ei mistään jälkipäin parane miksikään. No. Että tätä voisi tehdä, minä väitän vieläkin, että jos on laulaja on pystyvä, orkesteri on pystyvä, niin päin, ja käytetään 2 maikkia, jos jossain suuressa salissa jossain, niin tulee ainoampi, parempi
tunnelma ja meininki, kun että pannaan esikoppi, sitten pannaan brassi, sitten pannaan jousi, sitten miksataan merkille kaksi viikkoa sitä. Niin ei se useinkaan lopputulos on niin hyvä, mitenkään se on kulunut aikaa, aivoja ja rahaa. No, miten kun sä itse työskennellyt, niin sä oot tehnyt tiettyä kokonaiskuvaa. Usein sä oot säveltänyt jollakin tietylle esityölle. Usein, mutta hyvin usein. Mä oon kyllä säveltänyt vain jonkun hyvän rallin tai huonon rallin, riippuen, että menikö se kaupasta ei, tai onko se hyvä tai huono. Mikä sitten on hyvä, mikä on, se on vaikea sanoa. Mutta useimmiten mä oon vaan säveltänyt jonkun rallin ajattelematta, kuka se toi sitten. Ja myös aikoinaan nämä reissumiesjutut, nämä reppujen reissumiesjutut ja muut, kulkuliiteet ja muut, niin nämähän repien kanssa tehtiin, niin mehän oli tarkoitus tehdä Rautavaralla. No. Mutta se ei hyöksy niitä. No oli pakko antaa ne loivua. Jälkeenpäin Rautavaralla on ne kaikki. Ja monet muut Rautavaran lisäksi. Silloin ne ei kelvan. No, tästä tulee mieleen se, että sellainen vanha sanonta, mikä ainakin Pantus on tuohon, se, että hyvä levy on sellainen, jota myydään paljon. Kuule, juu, mulla on väitetty tätä paljon. Minä en kyllä muista tuommoista sanonnani, mutta voi olla, että olen joskus sanonut. Niin. No, onko tämä sun mielestä, siis tämähän ei voi olla ainoa kriteeri sun ei, mielestä? Ei, missään tapauksessa. Mutta sitä vaikka katso, usein sanoisin musiikkierron palaverissa, kun joskus on mukana, niin siellä monet nuoret kaverit sanoo, että joo, tämä on hyvä levy, tämä on hyvin tehty. Mä ajattelin, mutta sillä, onko tämä hyvä musiikki, onko hyvin tehty tai hyvin laittu muuta, sillä ei usein mitään tekemistä sen menekin kanssa, ne on usein kaksi eri asiaa. Ja millä kriteerillä olette sanoneet, että tämä musiikki on hyvä tai huono? Mikä sen määrää? Ei sitä kukaan määrää. Se on kansanmaku, niin kuin, joka sen määrää. Kansanmaku määrää ainakin se, mitä kansa haluaa kuulla ja mitä ei. Joo. Tässä mielessä se kannattaa demokratiat kansaa, täytyy tarjota. Ehdottomasti. Joo. Täytyy tarjota vaihtelua ja vaihtoehto on kaiken näköisiä. Anna eri poliittisia näkemyksiä myöden, ei siinä ole mitään pahaa, mutta kansa saa sitten valikoida, mitä se haluaa kuulla, mistä se haluaa maksaa ja mitä se haluaa kuulla. Sitten saa pakottaa. Joku on väittää sanoa, että jos ei tehdä joku tietynlaisia levyjä, niin silloin kansa, kuka ostakkaan, niin, kuka ostakkaan, kansa tiedä, että semmoisia on olemassa, koska sitä ei tehty. Kyllä, tämä pitää kyllä paikkaa, että siinä suhteen Lauri Korssin panos, josta mä kaikki lausinta en pidä, niin on ollut positiivinen sikäli, että se on just niitä erilaisia vaihtoehtoja tarjonnut juuri näitä vähemmistöryhmiä ja toisia ajattelevia, jotka ei ehkä tarpeeksi saanut just eli tätä poliittista ja sanoa, että muiden levittäjien taholta, että siinä se on tehnyt kyllä arvokasta työtä. Toisaalta niin siinä se arvokkaan työn siis ohessa on tehty kyllä Lavrikossa tehnyt niin jumalattavasti humpuukia kyllä, jos se on ei mikään ei musta tuollaista musiikillista täysin alarvoista hommaa nämä uudet bändit, jotka tuolla pahtaa. Eilenkin kuuntelin ison kasan, niin kyllä se on. Ei se ole musiikkia naulaa. Se tuota, mulla puhutti ehkä se mun iltasemmoinen juhun tänään, niin se on varmasti paljon semmoista, mikä mistä olisi samaa mieltä. Niin. Se on semmoinen vähän kerettiläinen juttu, mitä kaikki on aina. Se on ihan terveellistä, että on täytyy olla kerettiläinen. Justiin vain Tangera, justiin näitä samoja aiheita, että siinä siis niin kuin lyödään riman alle kerta kaikkea, tehdään halvalla ja nopeasti ja muodin mukaan. Joo. No joo. Se on kiva lukea tosi jotain. Etukäteen jo nautin sitä. No ei se niin kova juttu. Eikö? Ei. mutta vielä. Tuli mieleen tuossa, että justiin näistä henkilösuhteista, niin esimerkiksi Tiilin Henkkahan sulle vähän niin kuin pahatti mielestä, että suuttu tavallaan tässä vaihtoehto. Joo, silloin se meni peesoon, niin. Niin katso, se johtui siitä, että hän katsoi, että hänelle tarpeeksi täällä töitä. Mutta mä taas katsoin, että miten voi hyvällä omalla tavalla ehdottaa enemmän töitä, koska nekin, mitä tehtiin, maksoi, on osa kannatti, mutta osa ei kannattanut. Mutta nyt tässä Jukkarisen juhlassa, niin meillähän oli siellä Tiili Henkan kaveri, se Turkulan kaveri, niin sanoi, että Henri haluaisi tulla jälleen meille. Ja se soitti mulle viime viikolla ja kysyin, mitä kuuluu, että mitäs tässä kuuluu, ja kerron, että täällä on uusia johtajia talouteen, ja mä täällä teen töitä. Ja se kertoi vähän muuta, ja se kielsi sen kanssa, ja haukku peisoon pataluvaksi, mutta minä ei ole tosiaan mitään kantaa, mutta ei se sanonut sitä, että hän olisi vapaa ja haluaisi tehdä levyä, ja koska hänestä sanonut, niin minäkään sanon. Toivottiin hyvää kevättä vaan, ja ensimmäisen kerran kai 3 vuoteen sopii. Kokeilin. Kokeilin, no. Miten sanotaan, että onhan sulla ollut tavallaan Tapsan kanssakin, oli joskus ollut aika niin kuin nimenomaan silloin, kun siis, oli juu silloin Tapsa ja mun ralli, ja silloin 5-luvun alussa ei halunnut laulaa juuri läpi, eikä voi ollakaan, että Lohvyrun laulu. Ja se, kun mä olin Helsingin kanssa niin yhteistyössä, ja Tapsa tavallaan kadehti sitä ja ei tykännyt oikein siitä, niin tästä joutui se, että se ei oikein synkannut silloin, mutta sitten
häävalssi oli sitten se, kun se tuli levytuvusta meille ja laulu häävalssi, niin siitä se lähti taas, että nyt taas mä katson, että Tapsa on yli ystävä. Joo. Ainakin tuntuu siltä. Joo. Ja kaikissa levitys on asioissa aina, kun joku sille soittaa, sanotaan, että soittakaa kärjellä. Joo. Että se on se kärjellä. Mutta välillä kyllä oli viisi tullut, niin minä että se ei halua laulaa meidän kappaleita ja me tietysti tykättiin sitä vähän halpaa myöskin. Ja siitä tykännyt, että Helisman kanssa näköjään menestyttiin rallialalla, niin se ei oikein tykännyt hyvää siitä. No. No, joku on väittänyt semmoista, että nimenomaan kun Helisman ja sinä olitte niin hirveän aktiivisia silloin 50-luvulla, mutta että tavallaan nyt tukehdutitte niin kuin tämän jälkikasvun, että ei jäänyt tilaa näille muille. Kyllä minä en voi tuota myöntää. Tarkoittaa nimenomaan rallien suhteen vai laulajien suhteen? Rallien suhteen ja laulajien yleensä. Kuule, toi ei pidä paikkansa, koska minä en ole virallisesti koskaan ollut esimerkiksi Patserin levytuotannon se. Ja minä olen puuhannut niiden kanssa, jotka minä olen joko firman taholta antanut ymmärtää, että minun pitäisi tehdä tai jotain. Minä osaan ehkä paremmin kuin joku toinen. Ja, mutta kaikki näinä vuosina, silloin kun Savoissa oltiin ja muuta, niin silloinhan siellä puuhasi levyjä, puuhasi Vikset ja puuhasi Jaakko Mori. Niitä teki Viljasen Matti ja niitä teki siis virallisen johtajan, joka oli Jouni Suomalainen silloin, niin sen määrästi ja yhteisössä neuvopiossa, johon te tiedätte, että toi on aina, että minä en kyllä katso syyllistyni tuohon se, että jos joku sitten ei ole saanut jotain aikaan missä suhteessa hyvänsä, joku laulaa tämän rallin suhteen, niin minä en katso, että se ei ole minun syy. Ja esimerkiksi tuota, niitä, mitä minä olen ralleja ollut hyväksymässä tai hylkäämässä. Niin minähän oltiin kaksi munasta. Toinen on tämä, että mulle tarvittiin, muistatko Mannerboa? Tosi musiikkia ei tarvittu. Se oli teksti. Aina mulle tarvittu teksti. Ja syy siihen, että minä äänystä oli se, että meillä oli sotaväessä Hämeenlinnassa. Enkä ollut Viipurissa, kohtari kakkossa. No. Jos mä olin siellä, mä olin tiennyt, että muistatko Mannerboa? Haa. Mä olisin varmasti ottaa, mutta minä en ollut Viipurissa. Kaksi kertaa olin Viipurin. Tiedätkö, asemalta katsokaa, että tässä se on Perkiöiden leiri. Mä en tullut asiaa. Tämä oli yksi munaus. Mikä olisi toinen ralli, kun olisin hylännyt, mikä olisi jossain muussa firmassa mennyt levittäisiin menestynyt? Se on joku toinen, mutta nyt ei nyt just tällä tuo mieleen. Mutta kyllä kaikki, jos joku ralli on semmoinen, että jos sillä on joku todellista arvoa tai sitten kansa on siitä tykännyt, niin en mä katso olevani ollut kenenkään esteenä, koska Suomessa aina on niin monta levyfirmaa, jos ei mene yhteen, niin kyllä toisessa huomataan, jos tosiaan on jotakin. Mutta mä luulin sitten tätä tämmöistä tendenssiä, tämmöistä, että on tuota ne säveltäjät tai runoilijat ollut eniten veivaamassa mua vastaan, jotka eivät ole saaneet mitään aikaa. Missä? No, tässä tietysti yksi on semmoinen, mitä Veksi aikana kertoi se, että Veksi ja Irvinhän oli täällä sun puolella ennen kuin ne meni sitten. Kyllä, pitää vaikka. Ja silloin se kai olit niinku aika suhtautunut. Jaa, mä tykkäsin, että ei kai tää nyt. Oliko se nyt? En kerro, kuinka menin naimisiin, että olisi joku muu tämmöinen ralli. Mä tykkäsin, että ei kai tää nyt sentään. Että. Mutta se oli just silloin, että silloin maailma muutenkin alkoi muuttua hyvin radikaalisti eri suuntiin. Silloin tuli porno tuli ihan ja kaikki muut. Ja tämä oli yksi Veksi ja Irvi, kun oli tämä ilmiö. Ja minä en sellaista ymmärtänyt. Mutta eihän se estänyt Veksi ja Salmi Irvinin alalle tulemista. Ne meni Lindströmille ja sen jälkeen me kovalla rahalla ostettiin ne pois sieltä. Huomattiin, että me oltiin tehty väärä ratkaisu. Että ei tämäkään estänyt heitä. Jos ihmisiä, joilla on todellista kykyä, odotti säveltäjä, runoilijoita tai lauloja tai muuta, niin ei, en mä usta missään maassa, mitä voidaan jonkun teekärin tai jonkun muun yhden persoonan toimesta estää. Kyllä ne tavallaan tai toisella tulee sieltä esiin, jos niillä on jotakin sanottavaa. Luulisin näin. Sillä jos ajatellaan Amerikan oloja ja mafiaa, niin jos täällä olisi joku mafia tässä mielessä, niin en mä usta, että Suomessa olisi ollut ja yhden henkilön toimesta ollut. Kyllä, tämmöistä. On syvitellyt. Mites muuten joku on väittänyt semmoista, että kärki on pitkä vihane, että jos kädi niin suututtaa joskus, niin siinä saa mennä paljon vettä Vantaasta. Niin, varmasti voidaan väittää tämmöistä, mutta sikäli mä en tunnen itseäni, niin mikäli tunnen, on vaikea sanoa. Sokto tässä lausa tulee mieleen. Mutta en minä katso olla ne pitkävät, esimerkiksi siviilielämässä, esimerkiksi vaimani ja perheiden monen kanssa, niin mä kyllä suutun ja hermostun hyvin nopeasti, mistä hyvänsä asiasta. Mutta kyllä se meni aika nopeasti. En mä katso tämän pitkävät. Sä tietysti olet aika vaikea luonne noin kotona. Kyllä, helposti hermostun niin perkeleesti. Ihan pienistä asioista. Joo, ja jos joku vaimani väittää jotakin noin ehdottomana faktana, jotakin, mutta terveellä sanoo, että ei, jumat, eihän se ole, niin mä täällä nyt viitti.
Mutta en mä kyllä, mä oon niin vaikea tyyppi, mä oonkin, ja vaimon on taas ihan erilainen tyyppi, niin sitä mä oon ihmetellyt itseksi tästä, me ollaan, että oltu naimisissa, tässä tulee kesäkuun 9. päivä, tulee 43 vuotta, se on uskomaton. Se on uskomaton. Se on hirveä määrä. Mikä on sun vaimon? Me ohjaat niin sen verran, että sitä mä tosiaan ihmetellyt, ja meidän lapset on ihmetellyt hirveästi, että koikaan noin kaksi erilaista ihmistä, jolla on molemmilla hyvät ja huonot puolet, koikaan on kestänyt toisiaan naimissa ollut 43 vuotta, se on uskomaton. Ei ympäristö ole. Mutta minä ihmettelen tätä samaa, vaimoni ihmettelen tätä samaa. Erilaiset ihmiset usein täydentää toisiaan sitä samaa. Näinkin on. No mitäs tätä, mikä sä sanoisit, mikä on sun omasta mielestä sun pahin puolella, sun suurin heikkoutis? Alkoholi todennäköisesti. No mutta sä kuitenkin tuota noin, niin, istut siinä ja siis elät sen noin suht hyväkuntoisena sentään ja kaikkea näin. Ja no joo, ja puhuttiin siitä, että sä et koskaan ottanut krabuleriit kuin aamulla yleensä. Minä olen tehnyt sen 3 kertaa elämässäni, mutta en tee enää ikinä. No mutta mennään nyt luonteeseen, niin jätetään alkoholi pois, niin tota... Huonoin puoli, mikähän se voisi olla? Onko se tommonen tietty äkkipikaisuus, mikä sulla sitten on vai? Se on yksi tietysti. Ja toi, että vaikka minä en katso olevan, niin minä olen väitin diktaattorissa, mutta en minä katso olevan diktaattorityyppiä, mutta sanoin, että jos joku varsin semmoinen, joka ei minun nähdäkseni ymmärrä jostain asiasta tarpeen, niin rupeaa väittämään jotakin, niin minä sanoin, että ei, älä nyt viitti. Että tämä usein käsitellä, että minä haluan määrätä. En minä halua määrätä yhtään mitään. Ja syyn, yksi, joka osoittaa, että minä ei halua periaatteessa määrätä, on se, että minulla on 10 kertaa tarjottu Fazerin kotivasiotuotannon leviostojen johtajan virkaan. Mä en sano, että ei kiitos. Mua ei kiinnosta johtaminen siinä mielessä. Ei mua se kiinnosta ollenkaan. Niin kuin mua ei kiinnosta autolaajo yhtään. Ei ole. En mua kiinnosta yhtään. Täällä oli muuten kanssa yksi anekdootti just itse, että sä koko ikäisenä halusit, että joskus sulla vielä on mersuja, niin sulla on mersuja. Niin, se ei ole mulle koskaan ollut polkupyörää, mutta se oli päätin, jos joskus pääsen, niin mersu, josta kun tämä ikäisen välillä kaupan tein, niin ostin mersuja. Lapset sanoo, että joo, ei se ostaa, joku saattaa voi olla, että ei tule kysymyksiä. Ja mersu ja ensimmäinen ja viimeinen auto, mitä mä ostin. Mitä muuta ostin. Joo. No, mun huoneesta voisi vielä, kuule sun pitää se tuntee kuule paremmin kuin minä itse. Mä ajattelin, että mitkä sä itse koet niin kuin huonommaksi puoleksi, että mitkä sä olisit halunnut itsestäsi karsia, mitkä puolet? No en mä tiedä oikeastaan, en minä, tämä voi olla tietysti jälkiviisautta tai tekoviisautta, mutta en minä oikeastaan, mitä mä itsestäni karsisin, mä olin silloin toinen persoona. No kun sä ajatellut mun äitin ikään, kun se oli lähetyssaarnalla Japanissa 6 vuotta tässä vuosina vaihteessa, niin siellä äitini kertoi mukaan yksi Daniel Watanabe, joka kävi Suomessakin, ja niin halusi välttämättä mennä mun äitini kanssa naimisiin. Joka, tämä kapellimestari Watanabe, tiedätkö, joka Suomessa käy, joka tulee kaupungosta eteen ja rupeaa puhumaan suomea. No. Sä tiedät sen? Joo, kyllä. Akki on Watanabe? Joo. Niin se on just tämän Daniel Watanabe poika. No. Poika. Niin jos tämä Daniel Watanabe, jos mun äitini kanssa naimisiin, niin minä olen siis se, mikä mä olen. Mä olisin ihan joku toinen. Joo. Ja samalla tavalla mä ajattelin, että jos mä tehtäisiin jotain omaisuuksia karsia itse huonoimmaisia pois, niin kuka sen takaa, että mulle tulisi siinä se poistossa tulisi jotain muita huonoimmaisuuksia, joka on vielä huonompia. Että sen tähden mä katson, että minä olen se persoonallisuus, mikä mä olen.